Tervetuloa seuraamaan Liikenne 12-suunnitelman päivityksen aloituswebinaaria. Olen viestintäasiantuntija Paula Rinne Liikenne- ja viestintäministeriöstä. Meillä on tänään ohjelmassa monta kiinnostavaa puheenvuoroa. Tilaisuuden avaa liikenne- ja viestintäministeri Lulu Ranne. Sen jälkeen kuulemme suunnitelman valmistelusta ja siihen vaikuttamisesta, suunnittelun ja vaikutusarvioinnin yhteensovittamisesta, liikennejärjestelmän tilannekuvasta ja viimeisenä visiosta ja tavoitteista. Pidemmittä puheitta luovutankin puheenvuoron liikenne- ja viestintäministeri Lulu Ranteelle. Ministeri Ranne, ole hyvä. Kiitoksia ja lämpimästi tervetuloa kaikille sinne linjojen päähän seuraamaan tätä Liikenne 12-suunnitelman päivittämisen aloitustilaisuutta. Nyt voimassa oleva valtakunnallinen strateginen suunnitelma, joka luo suuntaa koko liikennejärjestelmän kehittämiselle, valmistui keväällä 2021. Maailma on kuitenkin muuttunut sen jälkeen merkittävästi ja päivitystarve on kiireellinen. Suunnitelmaa päivitetään liikenne- ja viestintäministeriön johdolla vastaamaan niihin haasteisiin, joiden kanssa tänään painimme. Me teemme tämän suunnitelman ja päivityksen yhteistyössä. Ja suuntaamme koko liikennejärjestelmän kehittämistä seuraavalle 12 vuodelle. Olemassa olevassa suunnitelmassa on todella paljon hyvää ja se toimii tämän päivitysprosessin perustana. Mutta on myöskin asioita, jotka tulee ottaa päivityksessä huomioon vähän eri tavalla kuin aikaisemmalla suunnittelukierroksella. Itse korostan erityisesti sitä, että tässä huomioidaan nyt koko Suomi. Suomi päästä päähän, idästä länteen. Ja tähän tarvitsemme teidän kaikkien tukea ja erittäin laajaa ja aktiivista osallistumista tähän valmisteluun. Vuorovaikutusta tullaan tekemään monipuolisesti liikennejärjestelmän käyttäjien, elinkeinoelämän, kaikkien kansalaisten, alueiden ja kuntien sekä eri väestöryhmien kanssa. Tänään tarkoituksena on erityisesti kertoa ja kuvata, miten päivitysprosessi etenee ja missä ovat merkittävimmät vaikuttamisen paikat. Toivon, että tämä keskusteluyhteys tulee olemaan pitkin matkaa laaja ja syvä, hyvin suora ja avoin. Ja oikea-aikaista tietysti tässä haastavassa ja laajassa kokonaisuudessa. Hyvät kuulijat, Liikenne 12-suunnitelma kokoaa samoihin kansiin koko liikennejärjestelmän kehittämistä koskevat linjaukset. Tämä on erittäin laaja ja vaikuttava kokonaisuus. Me käsittelemme liikenteen palveluja, tietoa ja liikenneinfraa. Liikenneinfran osalta Liikenne 12-suunnitelmassa käsitellään valtion väyliä sekä muiden hallinnassa olevaa infraa. Tarkastelemme niin henkilö- kuin tavaraliikennettäkin kaikissa väylämuodoissa. Tavoitteena on siis muodostaa ehjä kokonaiskuva koko liikennejärjestelmästä, jotta esimerkiksi yrityksillä ja alueilla on tulevaisuuteen ulottuva kuva valtakunnallisen liikennejärjestelmän kehittämisen prioriteeteista. Tämä on tärkeää, kun eri toimijat suunnittelevat toimintaansa ja tulevaisuuttaan. Suunnitelman sisältöä ja valmistelua ohjaa osin liikennejärjestelmästä ja maanteista annettu laki. Hallitusohjelman tahtotila on selkeä. Liikenne 12-suunnitelman päivitys alkaa nyt heti ja näinhän me teemme. Valmistelun tavoiteaikataulun mukaan valtioneuvoston päätös tultaisiin tekemään joulukuussa 2024 ja suunnitelman annettaisiin eduskunnalle selontekona. Sitä ennen meillä on valtavasti työtä. Valtava urakka. Hyvät kuulijat, Liikenne 12-suunnitelmalla luodaan parlamentaarisessa valmistelussa strateginen hallituskaudet ylittävä työkalu liikennejärjestelmän pitkäjänteiselle ja tietoperustaiselle kehittämiselle. Työryhmän perustaminen on käynnissä ja odotan mielenkiinnolla niitä keskusteluja, joita siellä tullaan käymään kaikkien eduskuntaryhmien kansanedustajien kanssa. Hallitusohjelman mukaisesti maankäytön, asumisen ja liikenteen sopimukset linkitetään osaksi tätä suunnitelmakokonaisuutta. Hallitus kohdistaa määräaikaisesta 4 miljardin euron investointiohjelmasta yhteensä 3 miljardia liikennehankkeisiin.
Keskeisenä nostona mainitsen 520 miljoonan euron investoinnin korjausvelan purkamiseen. Tämä on nyt myös voimassa olevan liikenne 12-suunnitelman linjan mukainen. Budjettiriihen yhteydessä tehtiin jo tärkeitä päätöksiä, jotka liittyvät suoraan tähän suunnittelutyöhön. Vuoden 2024 talousarviossa liikenteen investointeihin varataan yhteensä 597 miljoonaa euroa, josta korjausvelan purkamiseen 250 miljoonaa. Tärkeä työkalu näiden päätösten taustalla on Väyläviraston investointiohjelma, joka on laadittu nyt voimassa olevan liikenne 12-suunnitelman tavoitteiden ja linjausten pohjalta. Korjausvelan purkamisella eri puolella Suomea on teollisuuden ja elinkeinoelämän kasvun tukemisen ohella olennainen rooli myös liikenneturvallisuuden parantamisessa. Hyvät kuulijat, kuten aikaisemmin jo tuossa mainitsin, olemassa oleva suunnitelma toimii tämän päivityksen pohjana, mutta toimintaympäristössä tapahtuneet muutokset aiheuttavat valtavan päivitystarpeen. Huoltovarmuuden, sotilaallisen liikkuvuuden, siviilitarpeiden yhteensovittaminen ovat asioita, joita tulemme arvioimaan. Myös hallitusohjelmassa on tunnistettu liikenneyhteydet Norjasta ja Ruotsista Suomeen, ja niitä tullaan tarkastelemaan aivan uudella tavalla. Pohjoista ulottuvuutta ja kansainvälistä saavutettavuutta on myös tarkastettava ja laajasti. Kaikki tämä hyödyttää turvallisuutta, huoltovarmuutta ja ulkomaan kauppaa. On erittäin tärkeää, että Suomi edistää sotilaallista liikkuvuutta Euroopassa ja tukee EU:n sotilaallisen liikkuvuuden hankkeita. Myös NATO-jäsenyys aiheuttaa meille uudenlaisia tarpeita liikennejärjestelmään ja tämä tullaan huomioimaan vahvasti. Pohjoismaisen yhteistyön tarve eri hallinnon tasoilla on ilmeinen ja tätä olemme osaltamme jo ministeriössä edistäneet. Tiedän myöskin, että pohjoismaista yhteistyötä tehdään tällä hetkellä jo laajasti eri sektoreilla ja virkamiesten välillä, myös yksilöiden välillä, eri organisaatioiden välillä ja pidän tätä erinomaisena asiana. Tässä tulemme myöskin vahvistamaan työtämme. Vuorovaikutussuunnitelman laatimisen yhteydessä tulee siis olemaan laaja. Tarvitsemme teitä kaikkia, meitä kaikkia. Ja ensimmäiseltä suunnittelukierrokselta saatiinkin tähän hyviä oppeja, joita nyt voidaan soveltaa. Virheistä siis on opittu ja hyviä asioita kehitetty edelleen. Vaikutusten arviointi tulee jälleen olevaan merkittävässä osassa suunnitelman valmistelua. Hallinnon alallamme tullaan painottamaan tällä hallituskaudella vaikutusarviointeja entistä enemmän. Ja liikenne 12-suunnitelma on tähän kehittämiseen oivallinen väline. Hyvät kuulijat, pitkäjänteinen ja tulevaisuuteen katsova näkemys liikennejärjestelmästä hyödyttää meitä kaikkia. Suunnitelman avulla voimme varmistaa, että käytettävissä olevia resursseja hyödynnetään tehokkaimmin niihin toimenpiteisiin, jotka parhaiten toteuttavat yhdessä sovittuja tavoitteita. Kun resursseja on rajallinen määrä, on entistä tärkeämpää kohdistaa ne kestävästi ja vaikuttavasti. Liikenne 12-suunnitelman avulla voimme entisestään tehostaa muun muassa SEF-rahoituksen saantia, kun pystymme tarkastelemaan pitkäjänteisesti hankkeiden elinkaarta suunnitellusta rakentamiseen suhteessa kulloinkin aukeaviin hakuihin ja eurooppalaisiin prioriteetteihin. Käynnissä oleva TEN-T-asetuksen uudistus tulee todennäköisesti lisäämään tarvetta eurooppalaiselle ja pohjoismaiselle yhteistyölle. Sen takia onkin oltava tarkkana, että neuvottelut karttojen ja vaatimusten osalta etenevät meille suotuisella tavalla jatkossakin. Pidän myös tärkeänä, että valtio voi toimia luotettavana ja ennakoitavana yhteistyökumppanina erilaisilla foorumeilla. Nyt käynnistymässä olevat MAL-neuvottelut pohjaavat liikenteen toimien osalta liikenne 12-suunnitelmaan. Suunnitelman päivityksen yhteydessä on hyvä pohtia, mitä tulevaisuudessa valtion ja kaupunkiseutujen yhteistyöltä halutaan. Liikenne 12 luo suuntaa liikennepalveluiden kehittymiselle. Jotta järjestelmä palvelee kansalaisia ympäri Suomen parhaalla mahdollisella tavalla,
tarvitsemme toimivan infrastruktuurin, joka on omalta osaltaan mahdollistamassa kehittyviä liikenteen palveluja. Digitalisaatio ja tiedon hyödyntäminen ovat oivia keinoja liikenteen palveluiden kehittämisessä edelleen. Suomi on tässä hyvä, voimme olla tulevaisuudessa vielä paljon parempia. Olemassa olevia toimintamalleja on pystyttävä myös arvioimaan uudelleen, ja näin me löydämme niitä tehokkaampia toimintatapoja myös tällä hallinnonalalla. Julkisen talouden vahvistaminen korostuu tällä hallituskaudella, ja sen takia on erittäin tärkeää, että me ratkaisemme asioita niin, että saamme kaikkein vaikuttavimmat hankkeet eteenpäin. Tätä tavoitetta tukemaan hallinnonalamme tuottaa jatkuvasti päivittyvää tietoa päätöksenteon tueksi. Liikenne- ja viestintäviraston koostamasta liikennejärjestelmäanalyysistä saamme säännöllisesti päivittävää tietoa valtakunnallisen liikennejärjestelmän tilasta. Tätä tietoa hyödynnämme suunnitelman toimeenpanossa päivittäin. Osana Liikenne 12-suunnitelman toimeenpanoa Väylävirasto on puolestaan tuottanut liikennejärjestelmän investointiohjelman vuosilla 2024-2031, väyläverkon suunnitteluohjelman 2023-2026 vuosille sekä väylänpidon perussuunnitelman vuosille 2023-2026, joiden rooli liikennejärjestelmän kehittämisessä on keskeinen. Nämä toimeenpanon välineet nojautuvat Liikenne 12-suunnitelman linjauksiin sekä liikennejärjestelmäanalyysiin. Jatkossa on tärkeää kehittää ja hyödyntää Liikenne 12-suunnitelman mukaista tietopohjaista valmistelua, kun esimerkiksi rahoituspäätöksiä valmistellaan. Hyvät kuulijat, olemme aloittamassa yhteistä todella merkittävää urakkaa, jossa meitä tarvitaan kaikkia. Riittävän tietopohjan rakentaminen on hyvällä mallilla ja yhdessä rakennamme sitä koko ajan kattavammaksi. ELY-keskukset, Väylävirasto, Liikenne- ja viestintävirasto ovat avainasemassa ministeriömme ohella, kun yhteistä asiantuntemusta ja näkemyksiä kautta linjan tiivistetään yhteiseksi suunnitelmaksi. Nykyään ymmärrämme myös ennakoinnin tärkeyden. Olen täysin vakuuttunut siitä, että me kaikki haluamme, että liikennejärjestelmämme tukee yrityksiä, kansalaisia arjessa, mahdollistaa kasvun, on turvallisuuden tae. Maailma on muuttunut paljon, mutta kyllä me menestymme ja pärjäämme, kun me keskitämme voimamme. Me saamme aikaan liikennejärjestelmän, joka on hyvä meille kaikille. Haluan toivottaa kaikille voimia ja menestystä, tiedon janoa ja ahkeruutta, niin saamme varmasti tämän tärkeän suunnitelman kuntoon yhdessä. Kiitos. Kiitos paljon liikenne- ja viestintäministeri Lulu Ranne. Seuraavaksi annan puheenvuoron liikenne- ja viestintäministeriön liikenneneuvos Kaisa Kuukasjärvelle, joka kertoo päivittyvän Liikenne 12-suunnitelman valmistelusta ja vaikuttamisen paikoista päivitysprosessissa. Kaisa, ole hyvä. Kiitoksia ministerille kannustavista sanoista ja hyvää perjantai-iltapäivää myös minunkin puolestani. Pitkästä aikaa olemme näin laajalla joukolla koolla tämän Liikenne 12-suunnitelman parissa. Tunnelma täällä päässä on innostunut ja odottava, kun vihdoinkin pääsemme käyntiin tämän päivitysprosessin osalta. Samalla tiedämme sen, että paljon on tehtävää edessä ja iso urakka näkyy jo tässä ihan muutamien viikkojen ja kuukausien edessä, kun alamme pohtimaan sitä, että minkä tyyppisiä tavoitteita päivitysprosessin osalta olisi tärkeää päättää. Tämän päivän tarkoitus on jakaa tietoa siitä, mitä tulemme tekemään tämän seuraavan noin puolentoista vuoden aikana, ja toisaalta tietoa siitä, että mitkä teille sidosryhmille on niitä merkittävimpiä vaikutuspaikkoja, vaikuttamisen paikkoja ja vuorovaikuttamisen paikkoja. Tavoitteena meillä on prosessi, joka tehdään yhdessä
tasapuolisesti ja ajantasaisesti keskustellen sidosryhmien kanssa. Kuten tuossa aikaisemmin mainittiin, niin tämän päivän aiheethan koskevat tätä itse valmisteluprosessia, vuorovaikutusta, liikennejärjestelmän tilannekuvaa, vaikutusarviointia ja tavoitteita ja visiota. Ja valtaosaa näistä aiheista käsitellään nyt tällä hetkelläkin lausunnoilla olevassa vaikutusten arviointiohjelmassa. Ja toivomme toki, että jos nyt ajatuksia herää näistä tämänpäiväisistä esityksistä, niin mielellämme kuulemme niitä heränneitä ajatuksia esimerkiksi sitten lausunnoissa. Lausuntoaikaa tähän vaikutusarviointiohjelmaan on 15.10. asti. Liikennejärjestelmän tilannekuvasta olikin juuri Traficomin järjestämä kysely, ja se oli auki muutaman viikon tässä syyskuun aikana, ja siitä kenties Johanna Juusela kertoo myöhemmin lisää. Aluksi lyhyesti muutama sana vielä kertauksena kaikille siitä, että mistä tässä Liikenne 12 -suunnitelmassa on kysymys. Liikenne 12 -suunnitelmahan on tämmöinen kokonaisvaltainen strateginen suunnitelma, joka katsoo liikennejärjestelmää kokonaisuutena. Se laaditaan 18 vuodeksi aina kerrallaan ja se tarkistetaan joka hallituskausi. Kuten ministeri Ranne aiemmin sanoi, Liikenne 12 -suunnitelman valmistelu ja sen rakenne perustuu lakiin. Ja liikennejärjestelmästä ja maanteista annetun lain mukaisesti liikenne- ja viestintäministeriö vastaa tämän suunnitelman valmistelusta. Suunnitelma sisältää lakisääteisesti, että suunnitelma sisältää tavoitteet, liikennejärjestelmän nykytilaa, toimintaympäristöä koskevan kuvauksen ja toimenpideohjelman 18 vuodeksi. Tämä toimenpideohjelma voi sisältää niin valtion kuin kuntienkin toimenpiteitä ja myös rahoitusohjelma näiden toimenpiteiden toteuttamiseksi on sisällytettävä suunnitelmaan. Liikenne- ja viestintäministeriön tehtävänä on yhteensovittaa ja varmistaa yhteensovitus tämän suunnitelman ja sitten muiden valtakunnallisten prosessien ja suunnitelmien kanssa. Tähän valtakunnalliseen liikennejärjestelmäsuunnitelmaan sisällytetään myös sovalain mukainen ympäristövaikutusten arviointi ja juuri tämän sovalain mukainen vaikutusten arviointiohjelman lausuntokierros on tällä hetkellä käynnissä. Ministeri Ranne tuossa aiemmin kertoikin, että vaikka meillä on erittäin hyvä keväällä 2021 julkaistu ja päätetty suunnitelma, niin johtuen näistä toimintaympäristössä tapahtuneista muutoksista, niin päivitystarve on ilmeinen. Liikenne 12 -suunnitelman valmistelu, sen päivitys ja myös suunnitelman toimeenpano perustuvat tietoon. Ensimmäisen suunnittelukierroksen yhteydessä muodostettiin tietoon perustuva toimintamalli, jota edelleen kehitetään. Traficomin vastuulla oleva liikennejärjestelmäanalyysi kokoaa laajasti liikennejärjestelmän eri osatekijöitä yhteen ja kertoo kattavasti liikennejärjestelmään kohdistuvista haasteista ja tarpeista, yleisesti liikennejärjestelmän tilasta. Liikennejärjestelmäanalyysin tavoitteena on saattaa kaikki tieto yhteen paikkaan ja sitä hyödynnetään tätä tietoa hyvin laajasti hallinnon alamme eri prosesseissa. Tietoon perustuvan prosessin tavoitteena on tehdä fiksuja päätöksiä, jotka mahdollistavat resurssien tehokkaan käytön yhdessä sovittujen tavoitteiden mukaisesti. Liikenne 12 -suunnitelman toimeenpano perustuu tähän liikennejärjestelmäanalyysiin hyvin pitkälti. Ja tavoitteena on, että liikennejärjestelmäanalyysi toimii tietopohjalla muillekin hallinnonalan valmisteluille. Esimerkiksi väyläverkon osalta talousarviovalmistelu perustuu näihin väyläviraston ohjelmiin ja suunnitelmiin, joista ministeri Ranne tuossa aiemmin jo kertoi. Näin varmistetaan, että valmisteltavat hankkeet ovat Liikenne 12 -suunnitelman mukaisia. Talousarviopäätökset tekee luonnollisesti
eduskunta. Myös ennakointi ja tulevaisuustieto tulee tulevaisuudessa yhä enenevissä määrin osaksi tätä yhteistä tietopohjaa ja pyrimme huomioimaan yhteisessä tilannekuvassamme myös mahdolliset tulevaisuuden muutosilmiöt siltä osin, kuin niitä pystytään havaitsemaan. Liikenne 12 -suunnitelma valmistellaan siis ministeriön johdolla. Ministeri johtaa tätä valmistelua ja tällä hetkellä myös parlamentaarisen työryhmän nimeäminen on käynnissä. Parlamentaarisen työryhmän tehtäväksi tulee tukea ja muodostaa näkemys valmistelusta ja Liikenne 12 -suunnitelmasta yleisesti. Tätä valmistelua ministeriössä ei missään nimessä kuitenkaan tehdä tyhjiössä, vaan erittäin tiivistä yhteistyötä teemme jatkuvasti hallinnonalan virastojen kanssa. Laaja asiantuntijatieto niin hallinnonalan sisällä kuin myös hallinnonalan ulkopuolella on tarkoitus valjastaa suunnitelman valmisteluun. Tämä asiantuntijatiedon mukaanottaminen varmistetaan monimuotoisella vuorovaikutuksella hallinnonalan sisällä sekä eri toimijoiden kanssa. Tämän takia oikea-aikaisuus vuorovaikutuksessa on tärkeää, jotta valtakunnassa oleva asiantuntijatieto sekä asiakastarpeet ja palaute saadaan kerättyä oikea-aikaisesti ja tehokkaasti. Äsken tuossa kerroin jo liikennejärjestelmäanalyysistä ja sen isosta roolista, tietopohjan merkityksestä tässä koko prosessissa, samoin tästä ennakointi- ja tulevaisuustyön huomioimisesta. Lisäksi meillä on erittäin hyvä voimassa oleva suunnitelma olemassa. Sitä säännöllisesti sen toteutumista seurataan ja tämä seurantatieto ja totta kai edellisen suunnitelman vaikutusarviointitieto palvelevat myös tätä päivitysprosessia. Vaikutusarviointia tehdään päivityksen valmistelun aikana koko ajan ja myöhemmin kuulemmekin enemmän siitä, miten tätä suunnittelua ja vaikutusarviointia on ajateltu yhteensovittaa. No mitä päivitykseltä on sitten lupa odottaa? Kuten on jo monesti tässä käynyt ilmi, pidämme hyvin tärkeänä sitä, että voimassa oleva Liikenne 12 -suunnitelma toimii tämän päivityksen pohjana. Se varmistaa pitkäjänteisen näkymän ja pitkäjänteisen kehittämisen liikennejärjestelmässä. Myös uskallamme luvata sen, että tietopohjan kehittämiseen ja tietopohjaisen päätöksentekoon tähtäävää prosessia kehitetään edelleen, ei pelkästään prosessia, vaan myös sitä itse tietopohjaa. Tietopohjan osalta tuskin voimme koskaan olla aivan täysin valmiita. Toimenpideohjelmaa tullaan valmistelemaan vaikutuslähtöisesti tavoitteiden pohjalta ja liikennejärjestelmässä tapahtuneiden isojen muutosten aiheuttamat muutostarpeet tullaan tarkastelemaan ja huomioimaan. Pyrimme siihen, että vuorovaikutus on tarkemmin kohdistettua, oikea-aikaista ja täsmällistä ja viestintää toisaalta pyrimme kehittämään niin, että sitä tehdään oikea-aikaisesti ja informatiivisesti. Toivottavasti mahdollisimman monelle teistä on esimerkiksi tullut uutiskirje, jota on tarkoitus jatkossa lähettää säännöllisesti ja jossa pyritään kuvaamaan näitä tärkeitä valmistelun vaiheita. Hankeikkuna tulee olemaan paikka, josta materiaalia on saatavissa hyvin paljon. Esimerkiksi tämänpäiväiset esitysmateriaalit ovat nyt jo hankeikkunassa. Yhteensovitusta muihin käynnissä oleviin prosesseihin tullaan tekemään aktiivisesti, ja tämä on aihe, johon palaan tässä esityksessäni hetken päästä uudestaan. Tässä kalvolla on kuvattu Liikenne 12 -suunnitelman valmisteluvaiheita ja vaikuttamisen paikkoja. Kuten ministeri Ranne aiemmin kertoi, tavoitteenamme on valtioneuvoston päätös,
joulukuussa 2024. Jotta tähän valtioneuvoston päätökseen ja tähän aikatauluun päästään, niin tämä syksy tullaan käyttämään vision ja tavoitteiden valmisteluun ja toisaalta myös sen liikennejärjestelmän tilannekuvan ja lähtötiedon kokoamiseen. Tavoitteena on, että visiosta ja tavoitteista olisi näkemys joulukuussa 2023. Tänä syksynä pidettävät aluetilaisuudet neljän suuralueen ja kaupunkiseutujen kesken. Siellä käydään keskustelua näistä visiosta ja tavoitteista. Myös tässä arviointiohjelman lausuntokierroksella pyydetään toimijoilta näkemyksiä nyt voimassa olevista tavoitteista ja visioista. Tämä Traficomin tilannekuva, josta tämä kysely on ollut käynnissä, niin se on hyvin, hyvin merkityksellistä tietoa, kun pyrimme hahmottamaan sitä, että minkälaiseen maailmaan tätä Liikenne 12-suunnitelman päivitystä tullaan tekemään. Ja se totta kai vaikuttaa myös tavoitteiden asetantaan. Kun joulukuussa 2023 meillä on visio ja tavoitteet toivon mukaan linjattu, niin pääsemme kokoamaan ja muodostamaan toimenpideohjelmaa. Toimenpideohjelman runko on varmasti nyt voimassa olevan suunnitelman mukainen, mutta on erilaisia aihealueita, joita pitää ja haluamme tarkastella laajemmin. Koko alkuvuosi kevät 2024 pyhitetään tälle toimenpideohjelman valmistelulle. Meillä on suunnitelmissa monia kohdennettuja teemakohtaisia keskusteluja. Meillä on liikennejärjestelmäfoorum tulossa ensi keväänä, toivon mukaan läsnätilaisuutena, ja sitten pidämme tällaiset aluetilaisuudet uudestaan. Tavoitteena olisi, että meillä olisi linjaus ensi kesään mennessä siitä, että minkälaisesta suunnitelman luonnoksesta tullaan laatimaan tämä sovalain mukainen ympäristöselostus ja millainen suunnitelmaluonnos lähetetään sitten laajalle lausuntokierrokselle syksyllä 2024. Ja lausuntokierroksen jälkeen ja vuorovaikutuksen jälkeen totta kai luonnollisesti suunnitelmaluonnosta viimeistellään ja näin ollen valtioneuvoston päätös suunnitelmasta olisi mahdollinen tuolla joulukuussa 2025. Tämän jälkeen pääsisimme sitten jälleen toimeenpanemaan suunnitelmaa. Tässä on vielä kalvo erikseen näistä vuorovaikutuksen paikoista. Eli tämän syksyn osalta mielellään kuulemme näkemyksiä liikennejärjestelmän tilasta, tästä lähtötilanteesta ja visiosta ja tavoitteista. Onko niihin kenties päivitystarpeita? Ensi keväänä keskitymme yksityiskohtaisimpiin kokonaisuuksiin, muun muassa teematyöpajoilla. Teemat ovat vielä auki, niitä ei ole lyöty lukkoon, ja mielellään toki kuulemme myös sitä, että minkälaisista asioista ja kokonaisuuksista keskustelua yhdessä tulisi käydä. Haluaisin kuitenkin korostaa, että vaikka tänään on tämä virallinen aloitustilaisuus tälle Liikenne 12-suunnitelman päivitykselle, niin on myös havaittavissa ollut tässä jo muutaman viikon se, että toimijat eri työryhmissä, foorumeissa, pooleissa, yhteistyöryhmissä, liikennejärjestelmätyöryhmissä, neuvottelukunnissa ovat jo hyvin kiinnostuneita Liikenne 12-suunnitelman päivityksestä ja hyvin mielellämme hyödynnämme näitä olemassa olevia foorumeita ja käymme keskusteluja yhdessä. Ja toivomme, että voimme hyödyntää niitä tässä prosessin eri vaiheissa tänä syksynä ja ensi keväänä. Eli vuorovaikutus ei suinkaan rajoitu pelkästään tässä kalvolla oleviin tilaisuuksiin, vaan kaikki se työ, kaikki ne keskustelut, joita tässä seuraavan puolentoista vuoden aikana käytte niin ministeriön kuin virastojen liikennejärjestelmä asiantuntijoiden kanssa, niin vie tätä yhteistä tavoitetta eteenpäin.
Tätä valmisteluahan ei tehdä tyhjiössä. Muu yhteiskunta ei suinkaan pysähdy siksi aikaa, kun tätä Liikenne 12-suunnitelmaa päivitetään, ja ei edes oma hallinnonala pysähdy siksi aikaa. Eli meidän on niin kuin juostava tässä yhteiskunnan menossa mukana. Se tarkoittaa sitä, että yhteensovitusta ympäröiviin prosesseihin tarvitaan jatkuvasti. Se yhteensovituksen tapa riippuu hyvin paljon eri prosessien aikatauluista suhteessa toisiinsa. Isossa kuvassa on kuitenkin tärkeää, että eri prosessit yhteensovitetaan niin, että ne eivät olisi ristiriidassa tai ristiriitaisia keskenään. Se tehdäänkö se yhteensovitus Liikenne 12-suunnitelman sisällä vai huomioidaanko Liikenne 12-suunnitelman tavoitteet ja kirjaukset myöhemmin näissä muissa töissä, riippuu totta kai sitten niistä valmisteluaikatauluista. Olemme hieman halunneet tai pyrkineet kuvaamaan sitä, että mistä kaikesta tässä yhteensovituksesta voi olla kysymys. On tällaisia isoja poikkileikkaavia kokonaisuuksia, jotka on pakko huomioida jo tässä Liikenne 12-suunnitelman valmistelussa. Näitä ovat muun muassa talousarviovalmistelu, nykyään myös mitä suuremmassa määrin nämä huoltovarmuusasiat kokonaisuutena. Hallitusohjelman mukaan on käynnistymässä myös liikenteen rahoituksen ja verotuksen kokonaisuudistus. Yksi iso valmisteltava ja yhteensovitettava asia tulee olemaan myös tämä keskipitkän aikavälin ilmastosuunnitelma KAISU. Ja teemme kyllä hyvin paljon töitä täällä liikenne- ja viestintäministeriössä sen osalta, että pystymme nämä tärkeät strategiat sovittamaan yhteen niin, että ne vievät liikennejärjestelmää ja toki yhteiskuntaakin siihen samaan suuntaan. Erilaisia valtakunnallisia suunnitelmia tehdään aika ajoin, ja näiden osalta on tärkeää, että niissä huomioidaan Liikenne 12-suunnitelma liikenneasioiden osalta. Viime vuosina on ollut esimerkiksi erilaisia kaupunkistrategioita ja metsästrategioita. Myös meillä hallinnonalalla on paljon töitä käynnissä. Ajatuksena on, että kävelyä ja pyöräilyä edistävät toimet integroidaan osaksi Liikenne 12-suunnitelmaa, samoin lentoliikennettä koskeva kokonaisuus. Liikenneturvallisuusstrategia on strategia, joka ehkä nykyistä paremmin on pyrittävä yhteensovittamaan myös Liikenne 12-suunnitelman kanssa. Hankeyhtiöt on tarkoitus integroida tähän koko valtakunnallista liikennejärjestelmään nykyistä paremmin. Ja myös hallitusohjelmassa oleva kirjaus henkilöjunaliikenteen kehittämisestä aiheuttaa varmasti huomiointitarpeita tässä Liikenne 12-suunnitelmassa. Tällä hetkellä MAL-sopimusneuvottelut ovat käynnistymässä, ja niiden yhteensovittaminen myös tähän valtakunnalliseen strategiaan on erittäin tärkeää. Nämä neuvottelut tulevat pohjautumaan hyvin pitkälti liikenteen osalta tähän nyt voimassa olevaan Liikenne 12-suunnitelmaan, ja hallitusohjelmassakin on kirjaus, että MAL-sopimukset linkitetään osaksi Liikenne 12-suunnitelmaa myös jatkossa. Päivityskierroksella on tärkeää yhteensovittaa neuvottelujen lopputulos tähän valtakunnalliseen kokonaisuuteen ja sitten miettiä, mitä tulevaisuudessa tältä kaupunkien ja valtion yhteistyöltä halutaan. Viimeisenä haluaisin vielä muistuttaa ja kertoa, mitä tässä seuraavaksi tulee tapahtumaan. Eli arviointiohjelman lausuntokierros on auki 15.10. asti. Aluetilaisuuksia käydään nyt maanantaista eteenpäin. Parlamentaarinen työryhmä perustetaan todennäköisesti tässä lokakuun aikana. Kun parlamentaarinen työryhmä on perustettu, niin pääsemme sitten käynnistämään tämän valmistelun myös sillä saralla. Vision ja tavoitteiden päivitystarpeiden arviointi tehdään loppuvuoden aikana, ja siitä Maria Torttila tulee tänään kertomaan hieman enemmän. Ja yhdessä
hallinnonalan virastojen kanssa luodaan tätä liikennejärjestelmän tilannekuvaa ja muodostetaan näkemystä siihen, että mikä tämä lähtötilanne tässä suunnitelman päivityksen alkaessa on ja minkälaiseen maailmaan tätä päivitystä ollaan tekemässä. Tulemme käymään hyvin monenlaisia yhteisiä keskusteluja teidän kanssanne ja toivomme, että ymmärrys lisääntyy näiden keskustelujen yhteydessä kaikilla osapuolilla. Kiitän tässä jo nyt tästä tulevasta matkasta ja tästä monipuolisesta vuorovaikutuksesta ja yhteistyöstä, mitä toivottavasti tulemme tämän projektin aikana tekemään. Kiitoksia. Kiitos paljon, Kaisa. Seuraavaksi siirrymme toiseen asiantuntijapuheenvuoroon. Kuulemme suunnittelun ja vaikutusarvioinnin yhteensovittamisesta erityisasiantuntija Taru Pakkaselta Liikenne- ja viestintävirasto Traficomilta. Ole hyvä, Taru. Kiitos paljon. Moikka vaan kaikille. Mä oon Taru Pakkanen ja toimin Traficomissa erityisasiantuntijana. Mä vastaan Traficomissa Liikenne 12 vaikutusten arvioinnista yhdessä Hanna Strömmerin kanssa. Ja tosiaan esittelen teille tänään nyt tätä suunnitelman vaikutusten arvioinnin yhteen sovittamista vähän tarkemmin. Ja mennäänpä suoraan asiaan. Vaikutusten arvioinnillahan on ylipäätään keskeinen rooli suunnittelussa. Liikenne 12 -prosessissa vaikutusten arviointi on integroitu osaksi suunnittelua, jotta vaikutusten arvioinnilla pystytään tukemaan tietoon perustuvaa suunnittelua ja päätöksentekoa kaikin tavoin. Kuten Kaisakin tuossa jo mainitsi, vaikutusten arvioinnissakaan ei onneksi aloiteta tällä kierroksella tyhjältä pöydältä, vaan meillä on käytössä kaikki viime kierroksen opit suunnittelusta ja vaikutusten arvioinnista. Lisäksi me pystymme hyödyntämään valtavaa määrää hallinnon alalla viime vuosina tehtyä tietopohjaa, mitä on tehty itse asiassa viime kierroksen aikana ja sitten viime kierroksen jälkeenkin. Tätä tietopohjaa on muun muassa Kaisan mainitsemat liikennejärjestelmäanalyysi, viime kierroksen kaikki vaikutusten arviointitieto, lisäksi Väyläviraston investointiohjelmassa tehty vaikutusten arviointitieto ja väylänpidon perussuunnitelmassa ja suunnitteluohjelman tietopohja on myös meidän käytettävissä. Eli ollaan erittäin hyvin valmistautuneita tietopohjan osalta. Liikenne 12 -suunnittelu hyötyy yleisesti myös hallinnon alalla tehtävästä vaikutusten arvioinnin menetelmien kehittämisestä. Yksi merkittävä vaikutusten arvioinnin tiedon tuotantoa parantava työkalu on Traficomissa kehitettävissä oleva valtakunnallinen liikenneennustemalli, jota voi olla mahdollista hyödyntää myös tällä suunnittelukierroksella vaikutusten arvioinnissa. Toki tässä on myös muistettava, että liikenneennustemallin kehitystyö on vielä kesken, mutta hyödynnetään niin paljon kuin pystytään tällä kertaa. Vaikutusten arvioinnin keskeisin tehtävä kuitenkin on toimia suunnittelun tukena niin, että suunnittelussa tai vaikutusten arviointitiedolla pystytään edistämään suunnittelua niin, että kehitetään tai vahvistetaan tavoiteltavia vaikutuksia ja minimoidaan tai vältetään suunnitelman niitä haitallisia vaikutuksia. Eli suunnittelun tukeminen ja kehittäminen Liikenne 12 -suunnittelussa on vaikutusten arvioinnin keskeisintä ydintä. Vaikutusten arvioinnilla on myös keskeinen rooli lainsäädännön mukaisten velvoitteiden täyttämisessä. Valtakunnallinen liikennejärjestelmäsuunnitelmahan on viranomaisten suunnitelmien ja ohjelmien ympäristövaikutusten arvioinnista annetun lain, eli tuttavallisemmin SOVA-lain mukaisen ympäristövaikutusten arvioinnin edellyttävä suunnitelma. Ja näin ollen Liikenne 12 -vaikutusten arvioinnissa tuotetaan SOVA-lain mukainen ympäristövaikutusten arviointi. Vielä vähän tarkemmin tästä lainsäädäntöpohjasta. Liikenne 12 -suunnitelman vaikutusten arvioinnin lainsäädäntöpohjahan perustuu lakiin liikennejärjestelmästä ja maanteista sekä
juuri aiemmin mainittuun lakiin viranomaisten suunnitelmien ja ohjelmien ympäristövaikutusten arvioinnista. Vaikutusten arvioinnissa, kuten suunnittelussakin, keskeisen lähtökohtana on tietenkin laki liikennejärjestelmästä ja maanteista, jonka mukaan liikennejärjestelmäsuunnittelun tavoitteena on edistää toimivaa, turvallista ja kestävää liikennejärjestelmää. Ja nämä tietenkin huomioidaan myös vaikutusten arvioinnissa keskeisesti. Sovalain mukaisessa ympäristövaikutusten arvioinnissa ympäristövaikutukset käsitetään laajasti huomioiden myös vaikutukset väestöön ja maankäyttöön. Ja näin on myös Liikenne 12 -prosessissa. Suunnitelman ympäristövaikutukset selvitetään ja arvioidaan valmistelun kuluessa kattavasti suunnitelman tarkkuustaso huomioiden. Katsotaan vielä jo tätä Kaisan näyttämää prosessikaaviota vaikutusten arvioinnin näkökulmasta. Tässähän tosiaan vaikutusten arvioinnin, kuten on jo sanottu, on keskeinen osa koko valmisteluprosessia. Vaikutusten arvioinnin näkökulma alkaa tästä, tai on mukana jo tässä arviointiohjelmassa, joka on nyt tällä hetkellä lausuntokierroksilla. Vaikutusten arvioinnin otetaan huomioon myös vision ja tavoitteiden tarkistamisessa, on ikään kuin tukeva rooli siinä. Lisäksi arviointitietoa luonnollisesti hyödynnetään suunnitelmaluonnoksen valmistelun aikana sekä varsinaisen ympäristöselostuksen laadinnassa. Suunnitelma viimeistellään arviointitietoon pohjautuen ja vaikutusten arviointi on myös mukana sitten ihan lopuksi vielä suunnitelman toimeenpanossa ja tietenkin seurannassa. Eli ikään kuin olemme vahvasti integroitu mukaan prosessia. No niin, sitten vähän tästä vaikutusten arvioinnin substanssista tarkemmin. Eli puhutaan tästä vaikutusten arvioinnin vertailuasetelmasta. Suunnitelman vaikutusten arviointi perustuu tähän vertailuasetelmaan, jossa suunnitelman toimenpiteitä verrataan tulevaisuuden kehitykseen ilman liikennejärjestelmäsuunnitelman toimenpiteitä, eli tähän niin kutsuttuun vertailuvaihtoehtoon. Toisin sanoen, arvioinnissa pyritään erottelemaan, mitä vaikutuksia jo yleisistä toimintaympäristön kehitys- ja muutostekijöistä aiheutuu, jotta voidaan sitten erotella ne suunnitelman vaikutukset näistä yleisistä kehityskuluista. Vertailuvaihtoehdossa tehdään paljon oletuksia liikennejärjestelmän tulevaisuuden kehityksestä, ja nämä oletukset perustuu muun muassa valtakunnalliseen liikenneennusteeseen, talousennusteeseen ja kasvihuonekaasujen päästöennusteeseen, nyt vaan ihan muutamia mainitakseni. Lisäksi huomioidaan tietenkin jo aiemmin päätetyt liikennejärjestelmän toimenpiteet. Tällaisia voivat olla esimerkiksi erilaiset lainsäädäntötoimenpiteet tai esimerkiksi erilaiset liikenneinfran hankkeet. Vertailuasetelman muodostaminen ja sen arviointi luovat tärkeää tietopohjaa valmistelulle ja ymmärrykselle siitä, mitä jo nykyisillä päätetyillä toimenpiteillä saadaan aikaan ja mitä toimenpiteitä pitäisi vielä tehdä suunnitelman aikana, jotta päästäisiin sitten niille suunnitelmalle asetettuihin tavoitteisiin. Mitkä ikinä ne tavoitteet sitten tulevatkaan olemaan, nehän nähdään sitten loppusyksystä. Sitten vielä vähän tästä vaikutusten arvioinnin substanssista. Ministeriöllähän on tosiaan tällä hetkellä parhaillaan lausunnoilla tämä sovalakiin perustuva arviointiohjelma, jossa on kuvattu suunnittelun lähtökohdat, valmisteluprosessi, vuorovaikutus eri toimijoiden kanssa ja nämä tässä kalvolla näkyvät arvioitavat vaikutukset. Nämä vaikutukset on koottu tällaiseksi arviointikehikoksi, joka havainnollistaa aika hyvin sitä, että vaikutuksia arvioidaan suunnittelukierroksella hyvin monista eri näkökulmista. Arviointikehikko on pitkälti hyvin samankaltainen kuin viime suunnittelukierroksella. Siihen on tehty vain muutamia pieniä muutoksia ja tällä on pyritty luomaan jatkuvuutta näiden suunnittelukierrosten välillä. Arviointikehikon päävaikutuslajit on saavutettavuus sekä matkojen ja kuljetusten palvelutaso,
taloudellinen kestävyys, ekologinen kestävyys, sosiaalinen kestävyys ja liikennejärjestelmän turvallisuus. Kukin osa-alue sisältää sitten vielä liudan näitä tarkempia vaikutuslajeja, joita en nyt sitten käy tässä läpi teitä ja aikaa säästääkseni. Sovalain mukaiset ympäristövaikutukset on osa arviointikehikkoa ja ne sijoittuu tässä kehikossa ekologisen kestävyyden ja sosiaalisen kestävyyden alle. Ja niiden arviointi kulkee tai tehdään niin kuin osana tätä kaikkea muuta vaikutusten arviointia, eli on niin kuin keskeinen osa tätä koko prosessia. Vaikutusten arvioinnissa tuotetun tiedon taso on aina samantasoista kuin itse suunnitelman tarkkuustaso on. Eli jos suunnitelma on hyvin yleispiirteisellä tasolla, ei vaikutusten arviointi voi sitten olla yhtään sen yksityiskohtaisemmalla tasolla. Liikenne 12-suunnitelma on strateginen valtakunnallinen suunnitelma ja vaikutusten arviointi tulee sitten vastaamaan suunnitelman tarkkuustasoa, mikä ikinä se sitten tuleekaan olemaan. Tämä voi tarkoittaa, että laadullisen vaikutustiedon rooli korostuu vaikutusarvioinnissa, mutta määrällistä tietoa kuitenkin tietenkin pyritään tuottamaan aina kun se on mahdollista ja tämä tietenkin riippuu myös siitä, minkälaisia toimenpiteitä suunnitelma sitten sisältää. Minun slaidini lähenevät loppuaan, mutta ehkä lopuksi tässä vielä, että meillä on liikenne 12-suunnitelman vaikutusten arvioinnissa todella monialainen tiimi, johon kuuluu asiantuntijoita sekä liikenne- ja viestintäministeriöstä, Väylävirastosta että sitten liikenne- ja viestintävirasto Traficomista. Ja työtä siis tehdään erittäin vahvassa yhteistyössä virastojen ja ministeriön kesken. Ja olemme kaikki myös erittäin innostuneita tästä päivityskierroksesta. Kiitos minun puolestani. Kiitos Taru. Seuraavaksi liikenne- ja viestintävirasto Traficomin johtava asiantuntija Johanna Juusela avaa meille vastikään valmistunutta liikennejärjestelmän tilannekuvaa. Johanna, ole hyvä. Kiitos. Hyvää iltapäivää kaikille. Tosiaan nyt katsaus siihen, miltä liikennejärjestelmän nykytila ja toimintaympäristö näyttävät. Tässä on jo aiemmissa puheenvuoroissa viitattu useaan kertaan liikennejärjestelmäanalyysiin, jota Traficom ylläpitää. Tuossa vasemmalla näkyy teemoja, joita liikennejärjestelmäanalyysissä tällä hetkellä on, eli näistä teemoista on julkaistu tilannekuvat. Toki sisällön ja tietopohjan kehittäminen jatkuu koko ajan, ja meillä päättyy liikennejärjestelmäanalyysin palautekysely tässä maanantaina. Kiitos kaikille vastaajille, saimme erinomaista palautetta ja nyt meillä on hyvät eväät jatkaa tietopohjan kehittämistä ja saada sitten syötteitä tälle meneillään olevalle uudelle suunnittelukierrokselle. No sitten itse tilannekuvaan, miltä näyttää liikennejärjestelmän nykytila. Teimme tuossa kesällä tällaisen yhteenvedon perustuen näihin liikennejärjestelmäanalyysin eri tilannekuviin. Eli sieltä näitä keskeisiä nostoja ja tämä yhteenveto on julkaistu osana liikennejärjestelmäanalyysiä, eli löytyy myös sieltä. No, tiedämme, että tässä on ollut paljon toimintaympäristön muutoksia viime vuosina ja muun muassa Suomen kuljetusvirrat on merkittävästi muuttuneet. Tuossa oikealla kalvolla näkyy tämmöinen kartta, jossa on raskaan liikenteen muutos kanta- ja valtateillä 21-22 vuosien vertailu ja nämä tiedot on saatu LAM-pisteistä. Eniten punaista näkyy tuolla itärajalla ja osittain itä-länsisuuntaisissa yhteyksissä, eli siellä liikenne on, raskas liikenne on eniten vähentynyt, mikä varmasti on niin kuin oletettavaa nykytilanteessa. No samalla sitten on ollut käynnissä kustannuskriisi, kustannustaso on noussut voimakkaasti ja se on myös kiihdyttänyt hyvin paljon maanteiden korjausvelkaa, joka tuossa alkuvuonna oli noin 2,4 miljardia euroa. Tästä asiasta on tulossa tässä syksyn mittaan vielä uutta tietoa, sillä
liikenneverkon strategista tilannekuvaa päivitetään. Tavoitteena on saada päivitys valmiiksi tuossa marraskuun puolivälin tienoilla ja Väyläviraston asiantuntijat entiseen tapaan tuottavat sitten tietoja väylien tilanteesta ja uutta analyysiä. Tavoitteena on, että esimerkiksi perusväylän pidosta saataisiin vähän aiempaa kattavampaa tietoa nyt syksyllä julkaistua. No kun rahasta on pulaa, niin niukentunut rahoitus on tietenkin kohdennettava sinne, missä on eniten liikennettä ja vähän liikenteinen tieverkko on sitten tästä niukasta rahoituksesta eniten kärsinyt. Toisaalta maanteiden pääväylät kyllä tällä hetkellä vielä vastaa pääosin käyttäjien tarpeisiin, mutta toki sielläkin kehitettäviä yhteysvälejä on. No jos katsotaan liikenneturvallisuutta, niin tieliikenteen turvallisuus on kehittynyt viime aikoina hyvään suuntaan. Viime vuonna liikennekuolemia tapahtui vähemmän kuin vuosikymmeniin ja näyttää, että sama suuntaus jatkuu myös tänä vuonna. Eli toivotaan, että kyse ei ole mistään satunnaisvaihtelusta, vaan tosiaan nyt olisi trendi kohti sitten nollavisiota kuolemissa ja vakavissa loukkaantumisissa. No, nämä muutokset on tietysti korostanut liikennejärjestelmän huoltovarmuuden ja häiriön sietokyvyn merkitystä ja ylipäänsä liikennejärjestelmän toimintavarmuuden merkitystä. Meillä oli pari viikkoa sitten tällainen pohjoismainen liikennejärjestelmäyhteistyöryhmä ja siellä todettiin, että nämä teemat on kaikissa maissa pinnalla ja niitä otetaan mukaan entistä enemmän myös valtakunnalliseen liikennejärjestelmäsuunnitteluun. No ehkä tästä kalvolta voisi nostaa tuolta tuon alimman lentoliikenteen esille, varmaan kaikille sinänsä tuttua asiaa, mutta toki Venäjän ilmatilan sulkeminen vaikutti niin, että Suomi menetti tämän kilpailuetunsa Euroopan ja Aasian välisenä solmupisteenä. Joukkoliikenne on kärsinyt myös samasta tuplakriisistä kuin kaikki muutkin sektorit, eli ensin oli pandemia ja sitten kohonneet kustannukset, erityisesti polttoainekustannukset on vaikuttanut joukkoliikenteeseen. Mutta toisaalta toipuminen on tällä hetkellä aika hyvällä uralla ja monin paikoin hyvin lupaavaa. Esimerkiksi kaukojunaliikenteessä toipuminen on hyvää ja ollaan jo pandemiaa edeltävällä tasolla tai jopa sen yli, samoin joillakin kaupunkiseuduilla. Sitten ehkä ongelmallisin kaupunkiseutu on Helsingin seutu, jossa sitten elpyminen on ollut hitaampaa. Mutta kaiken kaikkiaan alan tilanne on edelleenkin aika haastava. Esimerkiksi ELY-keskusten joukkoliikenteen määrärahan tilanne on hyvin tiukka verrattuna siihen tarpeeseen. Kaupunkiseuduilla nettokustannukset on noussut hyvin, hyvin merkittävästi. Eli vielä saattaa olla edessä sopeuttamistoimia, esimerkiksi hintojen korotuksia tai vuorojen karsimisia. No sitten muutama sana saavutettavuudesta. Alueiden sisäinen saavutettavuus henkilöautolla on hyvällä tasolla ja se on tasainen kaikkialla Suomessa. Sen sijaan saavutettavuudessa joukkoliikenteellä on vielä parantamisen varaa. No jos sitten katsotaan tavaraliikenteen saavutettavuutta, niin yritykset on korostanut, että perusväylänpito on siellä se avaintekijä. Eli se sitten parantaa sitä palvelutasoa, mitä yritykset tarvitsevat. Ja toki tuossa kun edellä mainitsin, että se maanteiden korjausvelka on kasvanut merkittävästi, niin varmasti se palvelutasokin siellä sitten saattaa heikentyä ja vaikuttaa sitä kautta sitten tähän saavutettavuuteen. No työvoiman saavutettavuudessa yritykset on nostanut esille sen, että joukkoliikenteen palvelutaso on tärkeä eikä se ole kaikilta osin ollut hyvällä tasolla. No kansainvälisestä saavutettavuudesta ehkä se, että me on sitä tarkasteltu nimenomaan liikenteellisenä saavutettavuutena, eli saavutettavuutena Suomeen ja Suomesta, eli kansainvälisiin solmupisteisiin. Ja kun sitä katsoo ja kansainvälisiä vertailuja, niin nykytila on ihan hyvä. Suomi menestyy hyvin täällä. Logistiikan tehokkuus ja laatu on korkeatasoinen.
Toki sitten tuossa jo aiemmin mainitussa lentoliikenteessä kansainväliset yhteydet on vähentyneet ja matka-aika esimerkiksi Aasiaan on kasvanut. Tässä vielä kuva tästä alueiden sisäisestä saavutettavuudesta, eli vasemmalla näkyy matka-aika henkilöautolla, aika tasainen kuva ympäri Suomen, oikealla sitten joukkoliikenne ja siellä on sitten enemmän puutteita. Toki tietenkin on muistettava, että kaikkialla Suomessa ei niitä joukkoja ole, jota voisi edes liikutella. No sitten muutama sana toimintaympäristön muutostrendeistä. Tästä on tehty samanlainen yhteenveto kuin nykytilasta ja julkaistu osana liikennejärjestelmäanalyysiä. Ja tuossa kalvolla näkyviä 4 teemaa on tarkasteltu. Ja nimenomaan perusurakehitystä, että miltä trendit näyttävät, jos nykyinen kehitys jatkuu eikä mitään uusia merkittäviä päätöksiä tehdä. No, alue- ja yhdyskuntarakenteen tarkastelussa tietysti väestökehitys on merkittävä. Suomen väestö ikääntyy, väestö vähenee. Se edesauttaa tai voimistaa alueiden erilaistumista. Tuossa oikealla on kartta, jossa näkyy maakuntatasolla, miltä näyttää väkiluvun muutos. Se ennuste ei ole juurikaan maakuntia, joissa Suomen väkiluku näyttäisi kasvavan. Tietysti tämä vaikeuttaa sitten muun muassa työvoiman saatavuutta. Ja ylipäänsä se väestökasvu jatkossa keskittyy aiempaakin vahvemmin kaupunkiseuduille ja nojaa hyvin vahvasti maahanmuuttoon, koska tosiaan syntyvyys Suomessa on alhainen. Kaupungistumiskehitys jatkuu tulevina vuosikymmeninä, vaikka hieman hidastuu, koska väestö ikääntyy ja ikääntyneet muuttaa sitten vähän laiskemmin kuin nuorempi väki. No, yhdyskuntarakenteen näkökulmasta kaupunkiseutujen kehitys on tärkeää erityisesti kestävän liikkumisen edistämisen kannalta. Syken arvioiden mukaan jalankulkuvyöhykkeellä asuvien osuus kasvaa ja joukkoliikennevyöhyke kehittyy kaupunkiseuduilla. Mutta tietysti on muistettava, että henkilöauto säilyy Suomessa keskeisimpänä kulkutapana myös tulevina vuosikymmeninä. Ja itse asiassa valtakunnalliset liikenneennusteet, niissä on arvioitu tällaisena niin kuin perusurakehityksenä, että henkilöautosuorite vaan kasvaa tulevaisuudessa ja se johtuu pääosin siitä, että sähköautojen määrä lisääntyy ja niillä taas niiden käyttö on halvempaa kuin polttomoottoriautojen. Väestörakenne, väestön väheneminen vaikuttaa tietysti palveluverkkoon ja näyttää, että palvelut keskittyy entistä enemmän maakuntakeskuksiin. No, miltä näyttää sitten kansainvälisen saavutettavuuden toimintaympäristö? Tietysti faktat pysyvät myös tulevaisuudessa, eli Suomella on syrjäinen sijainti ja pienet markkinat. Täältä on pitkä matka kaikkialle ja kuljetuskustannukset on korkeat ja sen kanssa on elettävä. Ja toisaalta globaali kehitys, globaalit häiriöt taloudessa tai logistiikassa heijastuu välittömästi myös Suomeen. No, ulkomaankaupassa kaupassa meriliikenne on avainasemassa ja tietysti sitä myöten myös huoltovarmuuden näkökulmasta tärkeä turvattava. Myös lentoliikenne on kuitenkin merkittävä kansainvälisen saavutettavuuden näkökulmasta, etenkin henkilöliikenteessä, mutta toki myös rahdissa, jos on aika sensitiivistä rahtia tai sitten arvokasta rahtia. Tiekuljetukset on tietysti Suomen sisäisessä liikenteessä tärkeitä, mutta myös ne on suuressa osassa kansainvälisiä kuljetuksia tärkeä osa kuljetusketjua. No, raidekuljetuksissa sitten rajat ylittävää liikennettä haittaa osaltaan rataverkon rajallinen kapasiteetti ja myös sitten eri raideleveys Länsi-Euroopan suuntaan. No, liikenteen ympäristöllistä kestävyyttä me on tarkasteltu erityisesti päästöjen vähentämisen ja vaihtoehtoisten käyttövoimien näkökulmasta. Ja liikenteen sähköistyminen etenee, niin kuin tiedetään, ja se osaltaan laskee kasvihuonekaasupäästöjä, mutta kuitenkin näyttää, että kun autokanta kuitenkin uudistuu hyvin hitaasti, että päästöt eivät laske tavoitteiden näkökulmasta riittävästi. Vedynkin käyttövoima tulevaisuudessa oletettavasti kasvaa erityisesti raskaassa liikenteessä. Samaten ajoneuvoteknologiat muuttuu.
esimerkiksi autoille on koko ajan asetettu entistä tiukempia päästöjen raja-arvoja ja tietysti se, sitä myötä polttomoottoriautotkin ovat aiempaa vähän päästöisempiä ja toisaalta sitten tämä sääntely ohjaa valmistamaan entistä enemmän sitten sähkö- ja vetyajoneuvoja. Haasteena tulevaisuudessa on ainakin liikenteen sähköistymisessä tarvittavat kriittiset materiaalit, erityisesti akkumineraalit. Niitä tarvitaan paljon ja toisaalta sitten niiden kaivaminen maaperästä saattaa edistää luontokatoa. Eli tärkeää olisi tarkastella koko liikennejärjestelmän energiatehokkuutta, miten sitä voidaan parantaa, ei keskittyä vaan johonkin yksittäiseen asiaan, koska voi tietysti vaikutukset olla osin ristiriitaisiakin. No, tähän loppuun sitten tältä kalvolta muutama nosto liikenteen palvelujen muutostrendeistä. Teknologinen kehitys on mahdollistanut liikkumistarpeiden muuttumisen ja ylipäänsä niin kuin elämäntyylit on yksilöllistynyt. Pääosa matkoista on jo vapaa-ajan matkoja, ostosasiointimatkoja ja tietysti koronapandemian myötä yleistynyt etätyö on tuonut sitten oman mausteensa tähän. Eli myös palvelujen pitäisi olla entistä joustavampia ja niin kuin palvella näitä yksilöllisiä tarpeita. Jatkossa saavutettavuus eri kulkumuodoilla ja liikenteen kohtuuhintaisuus on yksi tärkeä tarkasteltava asia, jotta kaikilla olisi mahdollisuus liikkua. Jos esimerkiksi joukkoliikenteen hinta nousee liikaa, niin välttämättä kaikki ei pysty enää käyttämään joukkoliikennettä. No, tästä voisi vielä poimia tuon kuljetusten yhdistelyn. Se voi tietysti säästää julkisia varoja yhtäältä, mutta toisaalta sitten turvata myös liikenteen liikkumisen palveluja esimerkiksi haja-asutusalueilla. Toki se edellyttäisi paljon nykyistä enemmän hallinnonalojen eri toimijoiden välistä yhteistyötä ja tietojen vaihtoa. Ja pidemmällä aikavälillä varmasti lentoliikenteen sähköistyminen voi tarjota uusia palveluja, kun katsotaan lyhyitä reittejä ja sitten reittejä, joissa niin kuin kerralla ei tarvitse kuljettaa kovin monia ihmisiä. Tässä lyhyt yhteenveto tästä Liikenne 12 tilannekuvasta ja tosiaan liikennejärjestelmäanalyysin sisältöjen kehittäminen jatkuu ja pyrimme tuottamaan mahdollisimman ajantasaista tietoa tähän valtakunnalliseen liikennejärjestelmäsuunnitteluun. Kiitoksia. Kiitos paljon, Johanna. Seuraavaksi siirrymme tilaisuutemme viimeiseen puheenvuoroon. Visio- ja tavoitetyötä meille avaa liikenne- ja viestintäministeriön johtava erityisasiantuntija Maria Torttila. Me toivoisimme, että Marian esityksen aikana kävisitte vastaamassa striimausalustalle ilmestyviin kysymyksiin. Ne kysymykset tulee näkyviin videoikkunan oikealle puolelle. Ja kysymyksiin pääsee vastaamaan klikkaamalla vastausvaihtoehtoa ja sitten sinisellä pohjalla olevaa lähetä-nappia. Kysymykset on monivalintakysymyksiä. Toiseen kysymykseen voitte valita useamman vastausvaihtoehdon ja toiseen vain yhden. Kysymysten lisäksi avaamme myös sanapilven. Siihen pääsette vastaamaan kirjoittamalla alareunassa olevaan avoimeen kohtaan oman sananne ja sen jälkeen vastaus tulee näkyväksi lähetä-nappulalla. Vastaukset on anonyymejä ja samat ohjeet löydät myös sieltä striimausalustalta esityksen aikana. Nyt Maria, ole hyvä. Hyvää iltapäivää ja tosiaan vielä olisi vuorossa viimeinen tämän webinaarin esitys. Katsotaan siis seuraavaksi, mihin suunnitelman, visiota ja tavoitteita tullaan käsittelemään tässä syksyn aikana. Ja tosiaan muistakaa vastailla kysymyksiin tässä teille striimissä näkyviin valintoihin. Liikennejärjestelmäsuunnittelu on pitkäjänteistä puuhaa, joten on selvää, että kaikkia tavoitteita ei voida saavuttaa vuodessa tai kahdessakaan. On kuitenkin tärkeää seurata kaiken aikaa, mihin suuntaan ollaan menossa ja millä keinoilla, sekä arvioida, onko toimintaympäristö tosiaan muuttunut niin paljon, että päämääräkin on jo vaihtunut tai vähintäänkin tarkentunut. Vision ja tavoitteiden arvioinnin tuoksi olemme tunnistaneet useita tekijöitä ja työkaluja. Meitä ohjaavat nykyinen suunnitelma, kuten moneen kertaan on mainittu, ja sen toimenpiteet.
mutta toimintaympäristö tosiaan on kuitenkin muutamassa vuodessa kokenut valtavan ja odottamattoman muutoksen. Kuten äsken kuulimme, saamme liikennejärjestelmän tilannekuvasta ajantasaista tietoa muun muassa siitä, kuinka tavaravirrat ovat muuttuneet ja kuinka liikenneturvallisuus on kehittynyt. Liikenne 12-suunnitelman seuranta, niin toimenpiteiden kuin tavoitteidenkin osalta, antaa meille selkeän signaalin, ollaanko menossa kohti nykyistä päämäärää ja ovatko asettamamme tavoitteet toteutumassa. Muutostarpeiden arvioinnissa on myös syytä pohtia tulevaisuuden tarpeiden muutosta. Tulevaisuusselonteko ja ennakointityö ovat avainasemassa, kun pohdimme tavoitteitamme ja visiota. Nopea teknologian muutos, väestön ikääntyminen, kaupungistuminen ja nämä aiheuttavat haasteet sekä turvallisuus ovat teemoja, jotka tulee tunnistaa myös liikennejärjestelmäsuunnittelussa. Emme myöskään ole päivittämässä visiota ja tavoitteita tällä vain hallinnonalan sisäisesti, kuten tämäkin on jo moneen kertaan todettu. Haluamme teidän, arvoisat webinaariosallistujat ja sidosryhmäläiset, näkemyksenne käyttöönne. Voitte kirjata ajatuksia tämän striimin lisäksi vielä auki olevaan lausuntoon arviointiohjelman yhteydessä, ja aihetta käsitellään tosiaan myös ensi viikolla alkavissa alueellisissa tilaisuuksissa. Luonnollisesti myös uusi hallitusohjelma on iso osatekijä vision ja tavoitteiden arvioinnissa. Hallituksen tavoitteena on vahva ja välittävä Suomi, joka pärjää maailman myrskyissä. Tätä me haluamme tukea myös liikennejärjestelmäsuunnittelun osalta. Palautetaan sitten vielä mieleen, millainen se meidän nykyinen visio tässä nykyisessä suunnitelmassa oikeastaan onkaan. Olen tähän tekoälyn avulla kiteyttänyt vajaan kahden sivun tekstin kuuteen pääkohtaan. Ja ehkä huomattavaa on, että en ole muuttanut tästä ChatGPT:n tekstistä sanaakaan. Ja viesti tai kooste tästä on hämmästyttävän selkeä. Ehkä tässä on myös yksi osoitus siitä, että teknologia kehittyy ja sen valjastaminen oikeaan käyttöön tukee myös liikennejärjestelmäsuunnitelmaa. Tässä koosteessa esiin nousee tuttuja sanoja kestävyys, turvallisuus, saavutettavuus, tehokkuus, digitalisaatio. Näitä tuttuja aiheita olemme pyöritelleet nykyisessä suunnitelmassa, mutta on varmasti selvää, että ne ovat tavoiteltavia asioita myös jatkossa. Äsken esille esiin nousseet sanat tosiaan löytyvät sitten tietysti täältä. Visiota kohti olemme astelemassa näiden nykyisten tutun kolmen tavoitteen kautta. Pyritään takaamaan saavutettavuus koko Suomessa, mahdollistamaan ihmisille kestävät liikkumismuodot sekä parantamaan yhteiskuntataloudellista tehokkuutta liikennejärjestelmässä. Tavoitteita seurataan Liikenne- ja viestintäviraston kokoamilla seurantamittareilla, joissa edellä mainittujen kokonaisuuksien lisäksi tärkeänä seurattavana kohteena on myös liikenneturvallisuus. Viimeksi valtakunnallisia liikennejärjestelmäsuunnitelmaa laadittaessa linjattiin myös, että kaikki nämä tavoitteet ovat rinnakkaisia ja pyrkivät hillitsemään ilmastonmuutosta. Jätänkin teidät oikeastaan tässä samalla pohtimaan, olisiko syytä teidän mielestänne jonkin näistä priorisointia tehdä. Viime vuoden liikennejärjestelmäfoorumissa professori Heikki Liimataisen lausumat sanat soivat minunkin korvissani edelleen. Mikään ei muutu, jos kukaan ei suutu. No miten seuranta on sitten sujunut tai mihin me olemme menossa? Tässä on aivan uunituore kooste Liikenne- ja viestintävirastolta, että mihin suuntaan nykyisen Liikenne 12-suunnitelman tavoitteiden suhteen olemme menossa. Kuva on todella tiivistetty yhteenveto noin 30 erillisestä mittarista, joita näiden tavoitteiden taustalla on. Kenellekään tuskin tulee yllätyksenä punainen alaspäin kääntynyt nuoli. Kustannusten nousu on ollut vuosista 2020 ja 2021 todella raju ja vaikuttanut muun muassa korjausvelan kokonaissumman kohoamiseen uusille miljardilukemille. Myös joukkoliikenteen kustannustehokkuus on kärsinyt merkittävästi. Positiivisina indikaatioina voitaneen mainita, että joukkoliikenteen matkustajamäärät
ovat kuitenkin alkaneet palautua koronaa edeltävälle tasolle ja vaihtoehtoisten käyttövoimien osuus henkilöautoista on niin ikään kehittynyt. Kestävyystavoitteen ei siis ole toistaiseksi kauden kokonaisuudessaan katsottu olevan laskemassa, vaikka esimerkiksi liikenteen CO2-päästöt eivät juurikaan ole pienentyneet. Kaiken kaikkiaan tavoitteiden mittaristonuolet osoittavat siis pääosin niin sanottua nollatasoa. Ja edelleen on toki muistettava, että liikennejärjestelmäsuunnittelussa vaikutukset näkyvät hitaasti ja maailma ympärillä elää omaa elämäänsä. Otetaan sitten lyhyesti myös kertauksena nostot muista voimassa olevista tavoitteistamme. Ja kuten Tarukin tuossa esityksessään toi ilmi, niin laki liikennejärjestelmästä ja maanteistä antaa meille selkeän ohjauksen tavoitteidenkin suhteen. Myös jatkossa tulemme tavoittelemaan toimivaa, turvallista ja kestävää liikennejärjestelmää. Vaikka suunnitelmalle itsessään muitakin tavoitteita on toki mahdollista asettaa. Niin ikään meidän tulee huomioida myös viime keväänä luodut yhteiskunnalliset vaikuttavuustavoitteemme. Digitaalisuuden roolia nimenomaan keinona ei esimerkiksi ole todellakaan syytä unohtaa, ja tietopohjaista päätöksentekoa kehitämme varmasti jatkossakin. Myös liikenteen palvelut ja kansainvälinen saavutettavuus ovat teemoja, jotka Liikenne 12-suunnitelman päivityksessä tullaan huomioimaan. Liikennejärjestelmän suunnittelussa on tärkeää tunnistaa, että tulevaisuus ei ole ennalta määrätty. Ennakoinnissa muodostetaan mielikuvia ja käsityksiä vaihtoehtoisista tulevaisuuksista. Valtakunnallinen liikennejärjestelmäsuunnittelu vaikuttaa osaltaan siihen, miten tulevaisuuden Suomessa liikutaan ja kuljetaan. Siksi ennakointitiedon hyödyntäminen suunnittelussa on tärkeää. Ennakointityön ja tulevaisuustiedon hyödyntäminen on kiinteä osa tietoon pohjautuvaa päätöksentekoa. Valtakunnallisen liikennejärjestelmäsuunnitelman tueksi on tehty ennakointitöitä, joilla tuetaan tätä valmistelua. Kuten jo kuulimmekin, Traficomin liikennejärjestelmäanalyysiä on täydennetty loppukesästä uudella tilannekuvalla, jossa on tarkasteltu liikennejärjestelmää keskeisesti vaikuttavia toimintaympäristön muutoksia. Joulukuussa 2022 julkaistiin valtakunnallinen liikenneennuste. Se sisältää ennusteet tie-, rautatie- ja meriliikenteen kehittymisestä vuoteen 2060 saakka. Näitä ennusteita päivitetään säännöllisesti ja uusin tieto hyödynnetään myös suunnittelussa. Väyläviraston ennakointityö taas syventää liikenteen hallinnon tulevaisuustyötä väylänpidon näkökulmasta. Tarkasteltuina muutostekijöinä ovat olleet muun muassa poliittiset, ympäristölliset, taloudelliset ja teknologiset tekijät. Liikenne 12-työ kytkeytyy jatkossa myös yhä tiiviimmin valtioneuvoston laajaan ennakointityöhön, jota tehdään poikkihallinnollisesti. Voidaankin sanoa, että ennakointi ja tulevaisuustieto nivoutuvat osaksi valtakunnallisen liikennejärjestelmäsuunnitelman vision ja tavoitteiden valmistelutyötä sekä toimenpideohjelman valmistelua. Esimerkiksi jo nyt työpajoissa tehtyjä nostoja, kuten uudenlainen talousajattelu, liikenteen energialähteet, eriarvoistuminen, ovat aiheita, joita on syytä pohtia myös Liikenne 12-suunnitelmaa päivitettäessä ja tavoitteita pohdittaessa. Hyvät webinaariosallistujat, te olette tässä samalla pohtineet ja toivottavasti myös vastanneet kyselyyn koskien visiota ja tavoitteita. Millä vaihtoehdolla meidän kannattaisi yhdessä edetä? Mihin haasteisiin tai ongelmiin liikennejärjestelmän kehittämisellä pyritään vastaamaan? Mitä tavoitellaan? Ovatko olemassa olevat tavoitteet edelleen riittävät? Eli pidämmekö kiinni pitkäjänteisyydestä ja säilytämme nykyiset tavoitteet? Tai lähdemmekö nykyisten tavoitteiden pohjalta priorisoimaan mahdollisesti toimenpiteitä, jotta joitakin haluttuja tavoitteiden vaikutuksia mahdollisesti voitaisiin nopeuttaa? Vai onko maailma ympärillemme muuttunut niin paljon, että tarvitsemme tavoitteiden osalta suuremman muutoksen? Mahdollisesti jotain lisää, pois? Voiko näistä tavoitteista saavuttaa jotakin nopeammin toisesta tinkimällä? Teidän vastauksia saamme kuulla kohta.
Ja edelleen tämän tilaisuuden jälkeenkin keräämme näkemyksiä tosiaan muun muassa lausunnolla sekä sidosryhmätapaamisilla. Ja kuten Kaisa omassa esityksessään ja aikajanassa esitti, pyrkimyksemme on saada tämä tavoiteasetanta päivitettävään Liikenne 12-suunnitelmaan valmiiksi tämän syksyn aikana. Teidän avullanne. Kiitos. Hyvät kuulijat, kiitoksia läsnäolosta, kiitos osallistumisesta ja käydään lyhyesti läpi näitä tuloksia, mitä tässä oli. Nimi on Timo Kievari ja olen kehittämisyksikön johtaja täällä liikenne- ja viestintäministeriössä. Mulla on ilo nyt sitten muutama loppusana tästä sanoa tästä tilaisuudesta ja siitä, miten jatketaan eteenpäin. Ensinnäkin nuo lyhyet, pienet mahdollisuudet osallistua näiden äänestysten kautta, niin ne on meille arvokasta tietoa siitä. Teitä on tosi paljon linjoilla ja tosi moni vastasi. Kiitoksia niistä vastauksista. Ensinnäkin tuohon liikennejärjestelmäsuunnitelman visioon näytti siltä, että vallitsevin vastaus oli, mediaani vastaus oli se, että pieniä tarkennuksia tarvitaan. Se tietysti kuulostaa sikäli hyvältä, että puolustaa tietyllä tavalla jo tehtyä liikennejärjestelmäsuunnitelmaa, mutta ehkä myöskin huomioi sen, mitä tuossa tämän päivän aikana on kuultu siitä, miten toimintaympäristö muuttuu. Nousi esiin noissa vastauksissa, että visio ei huomioi tiettyjä merkittäviä kokonaisuuksia ja niitä kokonaisuuksia nyt varmaan tuossa sanapilvellä sitten alkaa koko ajan enemmän hahmottua tummemmalla ja paksummalla sävyllä. Toinen kysytty kokonaisuus oli, että miten näiden tavoitteiden kanssa pitäisi elää ja niin kuin tuossa Maria hyvin kuvasi, niin pitäisikö jatkaa nykyisillä vai hyväksyä tarkennuksia niihin. Ja näytti siltä, että nykyiset ovat hyviä, mutta kuitenkin pieniä tarkennuksia tarvitaan ja nämä oli suht tasoissa ainakin siinä vaiheessa vielä, kun katsoin viimeksi tuota äänestyksen tilannetta. Ja jonkun verran nähtiin, että tarvitaan kuitenkin uusiakin tavoitteita tai tavoitteiden täsmentämistä. Ja tässäkin tietysti perusteltua olla tyytyväinen saatuihin tuloksiin, koska näitä vastauksia annettiin toista sataa ja ne kuitenkin kuvaa sitä, että jotakin oikeata tuossa suunnitelmassa on, mutta jotakin vielä tarvitsee varmasti päivittää. No sitten lyhyesti muutama asia, että miten tämä valmistelu nyt tästä jatkuu. Kun tästä poistutte, niin on tärkeää, että muistatte ensinnäkin, että meillä vuorovaikutus tästä vain tihenee ja tiivistyy ja syvenee. Ensi viikolla käynnistyvät maakuntien ja kaupunkiseutujen kanssa käytävät keskustelut, nämä aluetilaisuudet. Niihin maakunnat ovat voineet kutsua rajatun määrän sidosryhmiä mukaan ja niissä tullaan käymään sitten näitä teemoja, joita tänään on keskustelussa ollut. Ja aluetilaisuuksien jälkeen keskustelut jatkuu aktiivisena koko syksyn. Tulemme käymään ja hyödyntämään mielellämme kaikkia olemassa olevia foorumeita vuorovaikutus- ja keskustelukanavina. Ja vielä muistutuksena tuo asia, mikä tässä on jo useampaan kertaan sanottu, nyt on mahdollisuus vaikuttaa ja lausua tuosta vaikutusten arviointisuunnitelmasta tai vaikutusten arviointiohjelmasta, eli lausuntokierroksella me pystytään saamaan arvokasta tietoa siitä, että miten voimassa olevan suunnitelman visiosta ja tavoitteista ja niiden mahdollisista päivitystarpeista pitäisi tässä jatkossa huomioida. Ja lausuntoaika oli tuonne ensi kuun puoleen väliin. Parlamentaarisen ryhmän asettaminen on valmistelussa ja syksyn aikana tullaan pohtimaan tässä vuorovaikutuksessa visioita ja tavoitteita ja kevään puolella päästään sitten itse toimenpideohjelman valmisteluun. Ja suunnitelmaa koskevan valtioneuvoston päätöksen tavoiteaikataulu on se, että ensi vuoden loppuun mennessä saataisiin päätös valtioneuvoston yleisistuntoon hyväksyttäväksi. Ja pyrimme informoimaan ajantasaisesti tämän hankkeen etenemisestä hankeikkunassa sekä säännöllisellä uutiskirjeellä, jota tässä on jo aiemmin mainostettu. Ja seuraavan kerran liikennejärjestelmäfoorumi järjestetään näillä näkymin ensi keväänä ja silloin on tarkoitus järjestää jälleen läsnätapaamisena ja toivottavasti mahdollisimman moni pääsee sinne osallistumaan. Kiitos tässä vaiheessa minun ja koko tämän meidän joukkueemme puolesta osallistumisesta ja oikein syksyisen raikasta viikonloppua kaikille. Kiitoksia.